Tervetuloa mukaan UMK:hon. Yes! Ei vitsi! Voi ei, mua rupesi heti jännittää. On kyllä niin siistiä. Mä oon tosi fiiliksissä. Mulla on niinku hyvä hytinä tästä ja mulla on semmoinen olo, että tästä tulee jotakin kaunista. Siis kuvaako tää? No, kohta se nähdään. On ollut pitkä päivä. Tehtiin tänään noita kaiken näköisiä behind the scenes making of kuvausjuttuja. Ja sit mä kävin myöskin Ylen luona. Ylellä mittojen otossa puvustamolla. Mutta tällainen luukki. Tosi kiva päivä, tosi pitkä päivä. Oikein syksyn tommonen ensimmäinen kunnon sademyräkkä. Ollut aikamoisia viikkoja tässä. Yllätti mut kyllä, että miten vauhdikkaasti tää on lähtenyt liikkeelle. Ja näitä on ollut näitä ihania kaikkia innostavia ja inspiroivia palavereja, missä saa niinku pohtia noita visujuttuja ja pohtia vaatteita ja pohtia meikkiä. Ja ne on kaikki semmoisia asioita, mihin mä jotenkin suhtaudun itse tosi intohimoisesti. Kato miten pieni. Ota. Maailman pienin pikku. Ei sitä oikein tajua edes miten pikkuriikkinen se on. La la la. Straight from a dollhouse. Mikä kaunotar. Pikku paisti. On ollut tosi kiva prosessi tähän mennessä. Mut yllättänyt mut sillä, että miten nopeasti toi kalenteri on sit taas täyttynyt. Viikossa on vain rajallinen määrä päiviä. Ja sitten tässä on vielä sellainen, että mulla on nyt syksyllä kuitenkin rundia ja keikkoja. Ja nyt mä rupeen heti pakkaamaan huomiselle keikalle vaatteita. Eipä tuu ainakaan tylsää. Kohti UMK:ta. Kääretorttu, otto yksi. Kääretorttu. Haaveiliko sä aina pop-tähteydestä? Joo. Mutta en mä ikinä uskonut, että se voisi oikeasti toteutua. Se oli semmoinen, että mä niinku pikkulapsesta asti oon niinku laulanut semmoiseen itse tehtyyn askarreltuun mikrofoniin peilin edessä ja harjoitellut vatsatanssia, koska mä ihailin Shakiraa ja mä ajattelin, että musta tulee joskus niinku Shakira. Mm-hmm. Ja sit mä en edelleenkään voi uskoa, että miten mä onnistuin tässä keikautuksessa, että mä saan nykyään tehdä tätä. Niin. No miten muuten toi näkyy jotenkin, tai on näkynyt sun elämässä, kun et sä oot sen sun oma tekemän mikin kanssa peilineessä ollut? No jotenkin jälkikäteen sen polun aina erottaa niin paljon helpommin, mutta kyllä mulla on ihan oikeasti, nyt kun mietin, niin sellainen olo, että vähän niin kuin mä olisin treenannut tätä varten silleen koko elämäni. Mä oon ihan pienestä asti harrastanut tanssia ja laulanut ihan pienestä asti ja sitten myöhemmin opiskellutkin laulua, mutta kyllä niin kuin kaiken vapaa-aikani käyttänyt lapsesta asti niihin asioihin, mitä nykyään saan tehdä niin kuin työkseni. Tästä tuli niin makea. Niin tuli. Meillä on tällainen promokuvauksia. Mä näen tän nyt vasta ekaa kertaa. Toki villasukat ei kuulu luukkiin. Se konsepti siihen musavideoon on tämmönen niinku betoni yhteydessä tämmöiseen niinku vaaleanpunaiseen maailmaan. Mm-hmm. Ja se konsepti on tavallaan se, että kaikki se, mikä oikeassa maailmassa on pehmeää tai jotenkin mukavaa ja turvallista, niin onkin tässä maailmassa nyt niinku betonia. No tuliko susta se pop-tähti, mitä sä oot pienenä haaveillut olevasi? No joo. Ainakin so far. Mulla oli aina aika kirkas visio siitä, että jos mä ikin saisin niinku kokeilla tehdä tätä työkseni, niin että miltä se näyttäisi ja millainen artisti mä haluaisin olla. Se on ollut vähän sellainen niin kuin kartta sitten, mitä kohti on ollut aika paljon selkeämpää kulkea, kun se on niin kirkas jotenkin se näkemys ja päämäärä. Tuntuuko susta, että sä oot aina voinut olla se sellainen artisti, kun sä oot halunnut ja saanut tehdä sun uralla niitä asioita, mitä sä oot halunnut tehdä? Tietysti resurssit on ihan erilaiset, kun on vasta niinku ihan sille aloittaa. Että sitten ne jotkut, niinku, että okei, että mun villeimmissä unelmissa mulla olisi niinku tanssijoita ja sitten meillä olisi kaikilla tällaiset asut. Ja sitten silleen, että no jos mulla ei ole varaa ompelijaan, niin sitten mä teen itse semmoisen vaatteen ja piirrän itse sellaisen vaatteen, mihin mä niinku pystyn. Ja sitten mä niinku menen jonnekin uffiin ja etin jotain ja sitten ei ole välttämättä paljetteja, mutta sitten voi olla jotkut kierrätysnapit jossain. Ja niinku, että se on ollut erilaista.
Yksi tämmöinen esimerkki oli, kun mä sain ensimmäisen Emma-ehdokkuuden, vuoden tulokas Emmaan. Siinä mä pääsin esiintymään siihen tulokaspotpuriin. Mä olin ihan silleen vasta untuvikko tietysti silloin. Niin siinä just mulle suositeltiin, että ei nyt ehkä kannata laittaa tähän ihan kaikkia paukkuja, mitä sulla on. Että kyllä niin kuin vähempikin riittää ja tälleen näin. Sitten mä olin vaan, että ei. Kun tää on nyt mun elämäni isoin chanssi so far. Ja mä tein tavallaan tosi päinvastoin kuin mitä kaikki silloin mun tiimissä neuvoi. Ja tyhjensin säästötilin ja palkkasin ompelijan ja palkkasin tanssijat ja palkkasin koreografin ja palkkasin videokuvaajan ja käsikirjoitin ihan himmeen shown sinne ja pistin niinku kaiken siihen, että tiedätkö, dress for the job you want, not for the job you have tyyppisellä niinku mentaliteetilla. Tavallaan aina tollaiset riskit ei ehkä kannata, mutta se kyllä kannatti, koska siitä seurasi sitten se, että siellä oli ollut sitä gaalaa katsomassa henkilö, joka Ruissin keikkoja buukkasi ja sitten siitä johtuen niin mulle soitettiin ja kysyttiin, että haluatko tulla ensi kesänä esiintymään Ruisrockin rantalavalle. Pääsin just kotiin tuolta kuulemasta kaikki kisabiisit. Ihan ihanaa, ettei tarvii enää niinku olla paniikissa ja jännittää sitä, että ketä kaikki täällä on metsissä. Mä oon ihan silleen day one Viivi fangirl, niin musta on tosi siistiä. Että Viivi on mukana ja mun mielestä Nea on semmoinen, jota mä oon miettinyt tosi pitkään, että Nea pitäisi hitto, että se olisi niin hyvä artisti UMK:hon. Mä en tiedä, onko mä aikaisemmin esiintynyt edes noin suurelle määrälle ihmisiä, kuin mitä siellä tulee olemaan. Veikkaisin, että on aika turvallista sanoa, että en ole. Että vaikka sitä showta kuinka treenaisi ja hioisi ja että sen varmasti osaa niin kuin etuperin, takaperin, unissaankin ulkoa, niin semmoinen, mitä ei voi treenata, on sitten se, niin kuin, se yleisö ja se ihmisten määrä. Niin että toi myytiin loppuun tälleen, niin mä olin vähän glups. Jotenkin toivoisin sellaista oloa, että mulla on niin kuin juurtunut fiilis siinä tilassa ja siinä hetkessä. Ja että me emme mene paniikkikierroksille. Että mä pystyisin olemaan niin kuin tässä. Ja jotenkin sisäistämään sen kaiken. Ja toivottavasti jopa nauttimaan. Rehellisesti nyt on ollut vähän haastava fiilis. Mä oon ollut nyt jo yli 3 viikkoa kipeä. Mutta sitten kun tässäkin on kaikkia tärkeitä dediksiä, mihin on pakko niin kuin päästä. Mulla on samaan aikaan ollut keikkoja ja yksi dubbausrooli, yksi tosi makea juttu. Mutta paljon niin kuin, tavallaan tällaisia töitä, mitä kukaan muu ei voi puolestani tehdä. Mä en ole niin kuin pystynyt ottaa aikaa kunnolla parantumiselle. Tänään taas tuolla UMK-kuvauksissa mulla oli niin kuin ihan semmoinen olo, että mun ääni on taas niin kuin lähdössä pois. Jotenkin semmoinen niin kuin ahdistus ja stressi siitä, että mun keho ei niin kuin pärjää. Kun tuon sairauden takia, niin mun keho ei tuota itse vasta-aineita. Mä ottaa niitä lääkkeellä tai hoidolla, mutta sekään ei nosta, se nostaa mun vastustuskyvyn niin kuin lähes normaalille tasolle. Eli silti mä saan niin kuin helpommin kaiken kuin kaikki muut. Ja mun flunssat kestää myös ikuisuuden sen takia, että mun keho ei tuota itse vasta-aineita. Tämä on ollut niin kuin haastava jotenkin, että tämä tuli heti tähän alkuun. Tämä niin kuin sairaan pitkä flunssa. Kaikki muut kisaajat on jo jossain showtreeneissä ja mulla on niin kuin vähän semmoinen pelko, että mä jään jälkeen. Ja tää on niin ironista, koska tämä mun biisi, jonka mä oon kirjoittanut, niin on nimenomaan siitä, että juoskaa te, että tää on niinku ihan fine, että mun ei tarvitse niinku pysyä kaikkien rytmissä. Tää on niinku ihan tämmönen niinku pikku vitsi universumilta, että katsotaan, että oliko se Matulan tyttö niinku tosissaan, kun se sanoi noi sanat. Ootko sä oppinut itsestäsi jotain tauon aikana, jotain uutta? Mä niinku arvotan tosi korkealle semmoisen niinku itsetutkiskelun ylipäätään. Se on aika silleen likasta hommaa välillä, mutta olen harjoitellut ja harjoittelen edelleen tiettyä niinku armollisuutta itseäni kohtaan
se on ollut iso työ tavallaan purkaa sitä ajatusmallia, että jos mä oon rakentanut mun koko sen, että onko mä hyvä ihmisenä ja onko mä ok ja onko mä rakastettava ja riitänkö mä tavallaan niin kuin siihen, tavallaan, että mä en tee yhtäkään virhettä ikinä, niin se on ollut aika rankkaa. Niin mä en halua tavallaan elää sellaista elämää enää. Elämä on kuitenkin niin lyhyt ja arvokas, että sit jos pingottaa niin paljon kuin mä oon joskus pingottanut, niin aika moni sellaisia ihan niin kauniita pieniä taikahetkiä menee niin kuin ohi. Tämä diagnoosi selvisi, niin mä peruin kaikki keikat, koska mä olin niin sairas ja mä jäin sairauslomalle. Mä olin 1,5 vuotta saikulla ja sitten tavallaan mä niin kuin nyt vasta teen paluuta. Ja musta tuntuu, että mä niin kuin opettelen nyt vasta, niin kuin, että okei, että miltä mun elämä nyt tulee niin kuin näyttämään tämän duunin kanssa. Tämä on haastavaa, kun kukaan ei osaa neuvoa. Se on tavallaan mun vastuulla selvittää se. Tämä on niin kuin ollut tosi iso elämänmuutos. Ja nyt mä vasta niin kuin opettelen vähän niin kuin kävelemään uudestaan. Olisin ehkä voinut tavallaan valita helpommankin paikan opetella kävelemään uudestaan kuin UMK. Mä silti uskon, että mä pystyn tähän kyllä. Mä oon aina uskonut itteeni tosi paljon. Mä oon silleen sopivasti delulu. Niin eiköhän tää tästä. Terveisiä studiolta. Pitkää päivää. Täällä tehdään tulevaa albumia. Täällä on kaikkea kivaa seinillä. Täällä on myöskin Anna. Ihana Anna. Mitäs me tänään tehdään? Tänään tehdään jotain pianobiisiä. Tehdään pianobiisiä. Ihanaa. Ja juodaan kahvia. Mä oon näiden kyseisten herrasmiehen kanssa myöskin UMK-biisini tehnyt. Niin selkeästi jotain hyvää synergiaa meillä on. No miten tää biisi syntyi? Joskus tulee kirjoitettua sellaisia lauluja, jotka on sielun lauluja. Ja mun mielestä tää on tosi sellainen niin kuin sielun laulu. Mä kerroin vähän tästä niin kuin just siitä tavallaan, että mitä fiiliksiä toi tauko on tuonut ja niin kuin sitä omaa prosessia. Sitten tuntuu, että jotenkin me huoneeseen syntyi hyvin nopeasti semmoinen, niin kuin, että löydettiin tosi niin kuin sellainen yhteinen nuotti. Tuossa laulussa ei ole hirveästi semmoista niin kuin kikkailua ja koukeroita, vaan se on niin kuin kirjoitettu oikeastaan vaan niin kuin se, että tältä se tuntuu ja nämä ne sanat oli, mitkä tuli ja sitten me laitettiin ne paperille. Niin mullekin jäi jotenkin tosi vahvasti mieleen se juttelu siitä alusta. Ja sitten se niinku tavallaan ehkä vähän jotenkin kirjoitti sit itseensä siitä tavallaan, että se oli se keskustelu, mistä siitä se tuli. Kun kirjoittaa melkein biisin päivässä, niin että joku tulee sessioon niin kuin tosi avoimena jonkun tommosen tosi ison aiheen kanssa, joka on kerrankin jotain muuta kuin ihastuminen tai ero, niin se on niinku, tai tulee semmoinen niinku, jotenkin tuli ihan sairaan hyvä fiilis lähteä kirjoittaa, niinku, että nyt tehdään niinku joku biisi, millä on oikeasti iso merkitys, joka oikeasti on yhteiskunnallisesti kantaa ottava ja sillä, että Eli ensin itkettiin pari tuntia ja sitten tehtiin hitti. siis vähintään pari tuntia itkettiin ja siis itkettiin ihan niin kuin siis vuolaasti kyllä. Kyllä. Tuntuu, että saatiin sellaisella niin kuin ihan huikealla tällaisella tähtitiimillä niin sitten vielä silleen curling-radan semmoiset niin kuin, jos puhutaan aina, rolloista puhutaan aina, että rolloilla on sellainen soossi. Siitä heti kuuli, että tämä huutaa sellaista niin kuin isoutta ja isoa lavaa. Ja me taattiin tuoda sitä siihen tuotantoon myös. Ja siinä oli esimerkiksi ne NYT-jutut, että okei, noi on pakko vaan niin kuin laittaa ihan To the max. Ihan pistää täyteen kampetta ja saada se niin kuin sellainen iso. Meillä oli niin kuin valoshowt mielessä, kun me sitä tuotettiin ja että miten tämä niin kuin ehkä voisi toimia. Vaikka tehdään tällaisesta tavallaan aika painavastakin aiheesta, niin se oli niin kuin jotenkin tosi tärkeä jo siinä niin kuin ihan heti ensimetreillä, että tämä ei ole niin kuin surullinen biisi. Koska kun näissä tunteissa myllertää, niin siihen helposti niin kuin yksi ensimmäisistä tunteista on vähän semmoinen niin kuin epätoivo ja jälkeen jääminen ja FOMO. Mutta se ei jotenkin ole tämän biisin viesti, vaan tämän biisin se vaihe, missä tämä biisi on, sitä niin kuin henkistä prosessia, on se niin kuin sisäinen rauha. Mulle oli tosi tärkeää saada tähän lauluun niin kuin elämänuskoa. Mulla oli niin säpäkkä lähtö tänään aamulla, että mä en ehtinyt perata sänkyä. Ja musta tuntuu, että Papu on siitä erittäin tyytyväinen.
hyvin vaikea olla stressaantunut, kun katsoo tämmöistä pientä katkarapua. Nyt on jännää. Tämä on artistijulkaisuviikko, joka tarkoittaa siis sitä, että huomenna on UMK-pressitilaisuus. The cat's out the bag. Mutta tällä hetkellä mulla on vähän semmoisia toiveita, että kissan voisi pistää vielä takaisin säkkiin. Se nyt huomenna salaisuus ei ole enää salaisuus. Ei olekaan. Voinko mä kertoa? Mä oon naurannut tälle siis koko aamun ihan itsekseni tuolla. Musta olikin. Meillä pyydettiin, että meidän piti keksiä jotkut semmoiset meidän showhun liittyvät niin nimikkodrinkit sinne Nokia-areenalle, mitä siellä sit anniskelualueella voi ihmiset ostaa. Sitten mä mietin tosi pitkään, että okei, no mikä voisi olla niin mun showhun liittyvä joku niin drinkki. Että olisiko se joku margariita, mikä olisi joku hyvä drinkki. Mutta sitten se tuli siinä sitten kollektiivisesti iskeytyi kaikkien meidän tajuntaan, että mitäs sen drinkin nimi olisi nopeammin hautaan. Ja sitten mä olin vaan silleen, joo, vodka Red Bull. Täällä ollaan kuvaustauolla. Haastattelut on nyt kaikki ohi. Ja nyt odotellaan sitten sitä, että mennään tekemään kenraaliharjoitus. Kohta ei tarvii enää tätä lukea missään. Mutta mä oon vähän emotionally attached tohon Kääretorttu nimeen. Nelli Matula! Se, mitä mä oon aamulla kattonut, niin kyllä palaute on vaikuttanut tosi hyvältä. No tosi kiva. Striimaa enemmän kuin JVG. Niiltä tuli uusi biisi tänään kanssa. Oisitteko uskoneet, että Nelli Matula striimaa joku päivä enemmän kuin JVG? Tässä on Rufus. Katsokaa. Hei Rufus. Oi oi. Oi oi oi. Oi oi oi. Tavallaan tauolta palaaminen, niin siinä oli aika monta sellaista elementtiä, jossa nyt tullaan takaisin kehään ja että miten tätä niin kuin ajettiinkaan. Ja tämä on ollut jopa silleen niin kuin liikuttavaa mulle. Mulla on ollut vaan niin kuin joka kohdassa sitä paluuta sellainen olo, että vitsi, että mulla on ollut ikävä tätä. Mulla on tosi voimakkaasti sellainen olo, että mä niin kuin elän mun tarkoitusta ja että mä oon niin kuin syntynyt tekemään tätä.